myymyinen voitto ja välierää paikkaa ensimmäisenä Kuusmanen komikin pelistä. No, Kiri pelasi hyvän pelin ja sai tuon meidän vahva ykköstilanteen purettu ja sitä kautta tuolle pelille jatkuvuutta. Ja olihan se vaan aistittava tuossa kolmannessa pelissä, että sitä tilannemäärä tulee niin kuin nousemaan, mutta ei kyllä itse niin kuin pystytty niin hyvin reagoimaan tuohon, mitä olisi pitänyt pystyä tuohon vaihtotilannetorjumiseen. Että mutta Kiriltä ehdottomasti paras esitys tänään ja sitä kautta niin tiukka vääntö. Ja mutta hyvä, että ratkesi nyt, että saadaan kuitenkin joku huilipäivä tuohon noin, niin inhottava tässä on huomenna ollut jatkaa. Hyvä juttu. Kiitos. Sitten kirjanpelijohtaja Juhani Lehtimäki, kommentti pelistä ja sarjasta. No, 4-0 tukkaan, niin tietenkin se ei ole hyvä juttu, mutta että kyllähän tänään ja samaten kuin kolmas peli, niin me pelattiin niin kuin osa, tai mun mielestä tänään pelattiin pääosin tosi hyvää pesäpalloa. Tehtiin se työ, mitä pitää, ja saatiin se rohkeus siinä, että saatiin sitä tilannetta tehtyä. Ja oikeastaan suuri homma oli varmaan meidän etenijöillä. Kyllä pelättiin aluksi, ei ollut valmiina haastaan kohosta yhtään ja vähän nimiä selässä, niin ei uskallettu pelata pesistä. Ja nyt sitten näissä parissa pelissä niin käytiin hommaa läpi ja se oli ihan normaalia. Että kyllä meidän miehet oikeasti näpeillä ehtyy. Ja uskalletaan niitä lyödä, missä ollaan hyviä. Tietenkin se harmittaa, että kummallekin jaksolle yhdet virheet ja ne se vaan tekee, että me ei sitten pystytä. Että meillä Suomen paras joukkue on vastassa, silloin ei niitä voi tehdä. Ja kaikkeen muuhun mä oon tyytyväinen paitsi siihen, että hävittiin. Kiitos. Sitten Jymy, ykköspalkittu 5-5 kotiin, Roope Korhonen. Minkälainen kokemus oli tämän päivän peli? No, tuossa ensin he antoi itse 2-0 ja sai siinä kirihurmuksia pelin päälle. Ja myös pystyttiin heti kuittaa eka vuorossa. Ja sitten tuolla on kuitenkin ainoastaan 2 vuoroa tänään, ettei tehty yhtään juoksua sisävuorossa. Että siinä mielessä ihan mallikasta sisäpeliä pelattiin ja oli pakko pelata, koska Kiri pelasi parhaan pelinsä tänään. Ja saa hienosti tilanteita suurin piirtein saman verran kuin meille ja ukkoa Tuville. Tyytyväinen on siihen, että saatiin tuolleen pyöritettyä ja tänään pistettyä tämä poikki, että päästään vähän huinoon. Kiitos. Sitten kirjoitus palkittu Ville Kotra. Minkälainen fiilis ja pudotus pelistä? No, en tiedä, että aika normaali peli on. Että en tullut enempää pelattua tällä kaudella kuin tämä yksi. Siinä ei normaali. Oli alkukankeutta itsellä, että vähän oli ehkä isompi jännitys kuitenkin kuin normipelissä. Sitten se laulisi jossain onnistuneita suorituksia. Kiitos. Sitten oliko kysymyksiä lehdistöllä? Roope 5-5, sanoit, että ei ole oikein tultu maalia. Tuliko se näin nopeasti? Ei, siis kyllähän tänään oli itse asiassa 5-6 ihan minä olen laittamaksi vasta ennen tilastossa, mutta siis oma lyöntipeli on ehdottomasti tyytyväinen tuolla prosentilla kotiottaa pudotuspeleissä ja tiukassa matsissa, niin eihän siihen voi olla muuta kuin tyytyväinen. Lähinnä tarkoitin sitä, että päästi itse sen helpon pallon takaa läpi, jolla Kiri sai hyvää aluottelua. Ei viittasi edelliseen peliin. Mitä? Viittasin edelliseen peliin. Niin. Silloin sä sanoit, että ei voi olla tällä. Niin, no joo. Kyllä tässä niinku, siis omalta kohdalta niin, alkaa olla jo sinne mies fyysisesti normaalissa kunnossa, että pystyy lyömään täysin palloa. Että on siihen niinku, mieli on kirkkaana ja siinä mielessä tyytyväinen. Katso Jomo vai Tappo? No, se ei ole minun asia miettiä sitä. Kun sanot tätä vappapäivä huomenna, niin se on parempi. Mikolle sama? No onhan se päivänselvä asia, että Pattijokihan sieltä on kovin joukkue ja siinä on epäilystäkään. Että huomenna tulee Pattijokin lyömään sarjan poikki ja kokenut joukkue ja 2 peliä nyt viimeistä peliä, mitkä on kahtonut, niin ovat kyllä tulleet sille tasolle, mitä niin kuin odotinkin. Ja varmasti Vimpelin kanssa ja meni ollaan ne 3 joukkuetta, jotka tässä tappelivat sitä mestaruutta.